Moikka! Tämä on tämän pikkujoulukauden toinen pikkujoulumeikki, ja tämä on toteutettu väreillä, jotka te saitte valita, tai joihin saitte ainakin vaikuttaa Facebookissa. Eli mä linkkaan mun Facebookin alas, jos olet vielä silleen, että ai mikä Facebook, missä? Ja et siis ole vielä tietoinen, että mulla on tosiaan Facebook-sivu, joka päivittyy silleen satunnaisen ahkerasti. Eli punaista, kultaa ja glitteriä toivottiin. Ja vaikka minä käytin punaista, kultaa ja glitteriä, niin musta näyttää silti siltä, että on niinku aika semmoinen wearable. Eli se on helppo. Ja se on myöskin siis johtuu siitä, että paletti oli niin hyvä, pigmenttinen, ihana. Ja tämä tutoriaalihan on toteutettu tuotteilla, jotka on melkein kaikki pääosassa olevat tuotteet on theboss.fi-verkkokaupasta. Ne siellä tykkäs siitä mun haalintavideosta ja sitten oli silleen, että jos haluaisit tehdä niinku pikkujoulumeikin, niin me voitais sponssata sulle siihen tuotteet. Mä olin silleen, okei! Ja kaikki nämä on tosi tosi edullisia. Ja mä olen aivan sikamaisen ihastunut tähän palettiin, jonka valitsin, joten vaikka niinku nää tuotteet sain ilmaiseksi, niin mä sain kuitenkin valita kaiken itse. Et siinä mielessä niin kaikki mielipiteet on rehellisiä ja silleen. No, lähinnä hehkutan tätä palettia tässä, joka on siis Angel London Cosmetics numero N001. Ja tässä on 12 väriä ja minä valitkasin sen, koska siinä oli punaista ja kultaa. Okei, tää voi olla semmonen hyvin punainen kupari, mut kuitenkin käytännössä punaista ja kultaa. Ja tää on ihan loistava. Mä jostain syystä mä inspiroidun myöskin näistä kaikista muista sävyistä tässä paletissa hirveesti. Ja mä haluan tehdä lisää meikkejä tällä, ihan videoidakin niitä. Ne on ihan tosi upeita. No mä käytin tätä tänä aamuna. Esimerkiksi mä käytin tota vaaleanpunaisen ja violetin niinku välimaastosta. Kattokaa miten ihana shimmerys. Vieressä toinen hirmuisen nätti sävy. Ihana vihreä. Tää on silleen just, että niinku, et nää on värejä, mutta tää on silti niinku silleen kesyjä värejä. Ja sit täällä kulmassa on hopea tai valkoinen tai valkoinen tai hopea tai. Nää valot ei nyt toimi mun kanssa tänään. Ja musta on hirmun kiva, että nyt kun mä oon ensin hehkutellut tätä palettia, niin sit mä saan kertoa, että mulla on vielä toinen, jonka luonnollisesti arvon teidän kesken. Joo. Palataan niihin arvonnan sääntöihin sitten lopussa, mutta sellaisen voi tosiaan voittaa. Tää on vähän ehkä tavallaan niinku haalinta, koska mä en koskaan ennen näitä tuotteita teille esitellyt, joten mä käyn nää nopeasti läpi, mutta sitten luonnollisesti heti päästään näkemään meikki niillä, mikä on kanssa kivaa. Toinen luomiväripaletti, koska minä en koskaan pysty tekemään ihan vain shimmer-sävyillä, tosin mä kyllä tämän meikin tein aika lailla pelkillä shimmer-sävyillä, sit loppujen lopuksi kuitenkin melkein. Mut niin, mä tiedän itseni ja olin sitä mieltä, että minä tuskin pystyn tekemään tuolla palettilla koko meikkiä, kyllä mä tätä käytin, mutta hyvin vähän. Ja siinä on tällaiset 4 sävyä. Olen käytellyt tätä palettia enemmänkin. Very nice and pigmented. Awkward swatches 101. Liikaa valoa. There we go. Tällainen korostusväripaletti. Mä tykkään tästäkin, mut niinku tää ei oo sellainen maailman pigmenttisin paletti, mut sit taas korostuksia mä tykkään kyllä tästä. Lisäksi 2W7 Sparkle Eyeliner sävy kulta. Pretty, pretty, pretty. Mä tänään poistin aikaisemmin päivällä päälläni olleen meikin ja sain siitä heti ideoita uuteen tutoriaaliin tämän kanssa, koska tätä oli siinä mukana. Musta oli hauska se, että mä katsoin sitä smägää, joka oli lähtenyt siitä mun silmämeikin poistolappuun, niin mä olin silleen, inspiraatio. Ja sitten vielä kiilto. L'Oreal Hip Color Presso Stylish 880. Jos tykkäät meikistä, niin sitten päästään tutoriaalia, kuten sanoin, sen jälkeen sitten, että miten voit voittaa paletin. Mulla on silmämeikin pohjustusainetta jo koko luomella kulmakarvaan saakka, myös vähän täällä alapuolella. Nyt otetaan Angel Cosmetics London Eyeshadow. Otetaan
tuo sävy. Ja kuten näky, niin mulla on tämmönen lättänä sivellin käytössä, jotta mä voin pakata paljon väriä siihen. Ja sit taputella sen luomelle helposti. Ja tuonne jää aukko ilman punaista luomiväriä. Ja sit mä myöskin hankaan sitä pikkusen tuohon luomivakaan. Ihan vaan seuraan sitä luomivaan luonnollista linjaa. Mutta kuten näkyy, niin täällä sisännurkassa en juuri kannusta sitä. Lisäksi otan siihen niinku ihan päähän. Katon vähän ylöspäin. Ja vedän rajan tonne alaluomelle. About 2/3 ulkonurkasta sisännurkkaan kohti. Se oli siinä. Sitten otetaan häivytyssivelin. Häivytetään tää reuna täältä. Espritin paletti, jossa on 4 neutraalia lämmintä sävyä, joten sopii hyvin yhteen tämän punakultaisen. Kutittaa. Miksi mä yhtäkkiä kutittaa? Sitä otetaan siveltimen karpeen. Punakultaisen sävymaailman kanssa, kun ne on kanssa lämpimiä. Uusen ripset kutittaa tuolta. Jep. No pitkät. Tää on aivan valtavan ihana vaalea sävy, jossa on jonkun verran aavistuksen verran shimmeriä niin, että se kivasti korostaa tosiaan tuota kulmaluuta, mutta ei silleen liian shimmerisesti. Laitetaan se sinne. Sisänurkassa voi tuoda sen ihan alasasti. Sitten tälläkin on hyvä vähän häivytellä tuota reunaa. Otetaan pieni sivellin. Toinen vaihtoehto on, että käytät vaan niin kuin tätä sivellintä ja sitten tuota reunaa siitä, mutta koska mä tein yhden silmän, niin jos mä olisin sotkenut tämän tummaan väriin, niin sitten mun olisi ollut ongelma. Joten otin liivinäsiveltimen tummaa ruskeata ja sitten vaan luomivakoon ulkoreunasta lähtien suunnilleen puoliväliin saakka. Lisäksi mä käytin sitä ihan kärkeä siihen, että pistin tonne ulkonurkkaan alaripsien väliin ja sitten siitä yhdistin sinne, mistä se väri lähtee siellä luomivossa. Semmoinen liike. Ja häivytyssivellin. Pehmennetään se kivaksi. Ja koska häivyttäessä on todennäköisesti hävinnyt pikkusen tuota väriä tuosta luomelta, niin skauttailen vähän aikaa, että mihin mä tipautin sen tuossa. Sen lättänän siveltimen otan lisää sitä punaista ja vähän kirkastan sitä sillä. Sama vielä tuonne luomivakoonkin, cause why not? Sitten mulla on taas eri sivellin. Tää on tän näköinen, mutta lättänä kävisi ihan yhtä hyvin, vaikka se onkin siis pyöreä. Ja tällä otetaan sitten sitä kultaista sävyä. Muuten swatchasin niitä värejä tolleen niinku ilman pohjaa kädelle. Siinä oli pari kultaista ja sitten pari taas punakuparia. Ne oli hyvin samankaltaiset, niissä on sellaisia pikkusen niin kuin lämpimyyseroja. Toinen on vähän punertavampi ja toinen on vähän kellertävämpi ja niin edelleen. Mutta se sävy, joka mulla on nyt siis sisänurkassa, on tässä kohtaa palettia. Otin vaan siihen siveltimään. Ja sitten sinne sisänurkkaan. Kiva, kun nämä on niin pigmenttisiä nämä värit, niin ei tarvitse silleen hirveästi yrittää. Sen kun vaan tupsauttaa paikalle. Ja sitten myös tällä alaripsirajalla. Ja yhdistetään siihen punaiseen sävyyn. Häivytetään ne toisiinsa. Ja sitten mä halusin... Niin, että se on siellä aika niinku vahvasti siellä sisänurkassa, että se ei ole vaan ihan pikkusen tuossa sisänurkan sisäpuolella, vaan silleen niinku oikein kunnon sutasu sinne, syveltimen levyneen sutasu sinne sisänurkan tälle puolelle. Rajataan, mulla on Wet n Wildin musta keelilaineri. Käytän myös sitä mukana tullutta sivelintä, mutta tää ei ole, tai siinä missä tällä on tosi helppo rajata vielä niinku... Ihan vaan
perus rajatas silmä, niin kuin näin. Niin sitten tämä ulkonurkka, että siihen saisi sellaisen fiksun näköisen niin kuin siiven, niin se on vähän hankalampaa. Tämä on mun makuun hieman liian niin kuin leveä niin kuin tässä suunnassa. Laitamme sen myöskin tänne silmän sisärajalle. Plus ripsien väliin alaripsirajalla. Tää on se mikä on hankalinta puhdistaa sitten, sitä on täällä seuraavana aamunakin. Tulee niin nopeasti, mä en taju. ripsien taivutus. Mä aina taivutan silleen niin kuin ensin juuresta ja sitten mä nostan sitä niin kuin asteittain sitä taivutinta niin kauan kun ne ripset loppuu taivuttimme välistä, että sit niistä tulee sellainen oikein karvat. Ripsivärinä Too Faced Lash Gasm. Alaripset kans. Niin joo, ne ripset. Ne valtavan upeat ripset, jotka minulla on, tulevat tämän näköisessä pakkauksessa. Magic Girl. 100% ihmiskarvaa. Ja näitten numero on H301 musta. Upeat. Aivan upeat. Ja syy miksi minä suosin ihmiskarpaisia ripsiä on muun muassa se, että riippuen ripsestä, niin ne saattaa esimerkiksi just valokuvissa näyttää hyvin, sinne kiiltää silleen muovisesti, mitä luonnollisesti se, jos on ihmiskarvaa, niin mä ihastuin tohon sanaan. Niin. Aitoa karvaa. Se ei kiillä silleen. Irrotetaan varovasti sieltä pakkauksesta. Ja suosittelen hommaamaan erikseen liiman. The Bossilla oli muistaakseni erillisiä liimoja, jos ollut Royal-merkkistä. Mulla on tää Ardellin Lash Grip Adhesive. Laitetaan pikkusen liimaa sinne ripsen rankaan. Ja sit odotellaan vähän aikaa, että se kuivuu. Keskiosa paikalleen. Ja sitten sen jälkeen nostellaan ne reunat sinne oikealle kohdilleen. Näin pitkien ripsien kanssa on hyvä käyttää pinsettejä, koska sit pääsee niinku ottaa siitä ripsen juuresta kiinni, ettei pidä niinku täältä ihan päästä, koska sit siihen tulee enemmän hallittavuutta. Noin. Kaksois V7 Sparkle Eyeliner. Look at that. Ja tässä on tosi kiva harjakin, tai siis sivellin. Oh. Minäkin alan jo tekemään niitä virheitä, että harja. Ripsin värissä on harja. Tämä on sivellin. Hevosia harjataan harjalla. Kai. En mä tiedä. Eli mä vaan pistän pikkusen glitter-rajausta sinne niin kuin ripsien tyveen. Ja jos haluais, niin vois luonnollisesti laittaa glitteriä myöskin esimerkiksi ripsien kärkiin kimaltelemaan. Teen ehkä niin sitten, kun mulla on oikeasti pikkujoulut. Niin tää sivelin on siitä hyvä. Tai se on tietysti yhteistyö sen kanssa, siis tämän linerin koostumuksen kanssa, mutta niinku tää on jotenkin, ei ole liian silleen lirpun larpun. Sillä saa hyvin laitettua. Menee sinne, minne sitä pistää. Sitten vielä poskipunaa ja korostusta. Ja mun mielestä pikkujoulut on se aika vuodesta, kun saa laittaa vähän liikaa korostusta, jos haluaa. Mulla on tässä Shimmer Glimmer, Constance Carroll Shimmer Glimmer Shimmering Powder. Ja siellä on tollaset 4 raitaa, joita pyöritän nämä kaikki sävyt yhteen. Se antaa tosi luonnollisen hehkun. Sitten mä vetelen sitä tähän niinku poskipäällä.
Jaa, kyllä poskelee myös. Ja sitten sitä voi lisäksi laittaa pikkurikkisen otsalla ja nenän vartta pitkin alas sekä leukaan, jos haluaa. Lisäksi mä laitan sitten pikkusen poskipunaa ja käytän viimeaikaista suosikkiini, joka muuten saa tulemaan samasta nettikaupasta, mutta eri erä, tilauserä Sweet Melon Maybelliniltä. Taidan kyllä haluta pikkusen enemmän vielä väriä noihin poskiin. Ja vaan, että silloin kun on mitään punaista meikkiä, ja vaikka tää nyt on tollanen niinku kuparipunainen, että se ei ole kirkaspunainen, mutta kannattaa pitää huulet sekä posket terveen värisinä, koska se tavallaan siinä on semmoinen allergisoiva vaikutus sillä punaisella luomivärillä tai vaaleanpunaisella luomivärillä. Eli Miu Cheeky Blush, sävy 4 Apple. Oh yes, oh yes. Mä tupsutan osan siitä pois tänne käteen, ettei tule liikaa. Oo, nyt siinä on ihana semmonen hehkumut punotus. Oh, I love it! I'm sorry. Minä vaan hyvin avoimesti pidän omasta luomuksesta, mitä tällä hetkellä näkee. Huulet. Kelpaisi itse asiassa sellaisena. Mulla on tällä hetkellä niissä L'Orealin Hip Color Presso. Taisikä siinä olla stylish kiilto, joka on kerrassaan veikeä, vinkeä asetelma, koska siinä on kaksi eri säiliötä ja sitten niitä molempia varten on tuolla reijät, ja sitten jos puristaa toista, niin sitten sieltä tulee, ja sitten jos puristaa toista, niin sitten sieltä tulee, tai sitten niitä voi puristaa yhtä aikaa, mikä on kyllä itse vähän hankalaa. Valmis luukki. Koska edellinen arvonta, jonka tein, niin tykkäsin niin hirveästi lukea teidän kommentteja siitä, että mitkä on ollut teidän lempparituotteita, niin mä ajattelin, että kun mä yleensä teen sellaisia, tai sen sellaisen, jossa käyn läpi menneen vuoden niin kuin voittajat, parhaat tuotteet, niin mä haluaisin myöskin tietää, että mitkä on ollut teidän menneen vuoden lemppareita. Ja mä oon yleensä tehnyt sen niin kuin kategorioittain, ja niitä kategorioita on ihan hirveästi, mutta en halua vaivata niin paljon, että pistäisin teidät vastaamaan joka ikiseen kategoriaan, joka minulla on tulossa, koska siinä on oikeastaan aika paljon tekemistä. Sen sijaan mä listaan ne kategoriat, joita minä suunnittelen tekeväni, tonne alas. Ja voit valita niistä jonkun vaikka 5 kappaletta. Saat täyttää kaikki. Mä arvostan sitä ihan hirveästi, mutta mä haluan tietää ainakin 5 sun lempparia. Jos sulla on useampia lemppareita johonkin kategoriaan, niin senkin saa mainita. Kaikkia ei siis tosiaan tarvitse täyttää, 5 riittää. Lähetä mulle sun vastauksesi mun sähköpostiin cosmeticaobsessio@gmail.com. Ja jos sulla on YouTube-käyttäjätunnus tai blogi, blogger-profiili, niin liitä se tai kirjoita, että mikä se on sinne mukaan. No tällä kertaa sun ei tarvi niinku välttämättä olla mikään tilaaja tai lukija tai sellainen. En tiedä, oletteko huomanneet, mutta jos niinku joku muu silleen tavallaan on videon pääosassa ja toimittaa mulle jotakin arvottavaksi, niin mua ei kiinnosta, että ootteko te lukijoita. Mut silloin kun mä juhlin, niin kun, että mulla on näin ja näin monta lukijaa tai tilaajaa, niin silloin mä yleensä vaadin sitä. Mutta siis tällä kertaa ei tarvi olla. Tää on niin kun se mun logiikka siellä taustalla. Katsotaan, miten tää video onnistuu. Tai videon editoiminen ja lataminen onnistuu varmaan vielä ihan hyvin. Mut mihin kohtaan tyssään, koska Hani vei multa läppäristä V-kirjaimen. Okei, Vilillä on ylimääräinen näppis, joten mä varmaan saan sen tosta, mutta joo. Välillä se oli. Niin. Sitten mä löysin sen kirjaimen ja painoin sen takas siihen läppäriin, mut se kirjain ei enää toimi, joten että se on siellä pohjassa ja pysyy. Nähdään taas pian. Moi moi!